Meillä on ohjelmassa pyydetty kommenttipuheenvuoro Aleksi Herrasilta, että mitäs Aleksi mietit sitten terveydenhoitajana ja miehenä ja isänäkin ilmeisesti näistä asioista? Juu, nämä oli kyllä molemmat ihan superhyviä puheenvuoroja molemmat ja kiitos Aleksille ja Henrille näistä. Lähinnä niin kuin itellä oli tommonen niin kuin, mä vähän rustailin kanssa ajatuksia ylös siitä, että mitä niin kuin on siis itse neuvolaterveydenhoitajana tehnyt töitä nyt 3 vuotta ja tosissaan nyt vapaaehtoisena teen monikkoperheillä ja tässä MASI-hankkeessa on nyt aloittanut kanssa vapaaehtoisena tekee töitä, mutta tämä niin kuin isyysaihe ja isyyden tukeminen neuvolassa ja terveydenhoitajana ja terveydenhuollossa on ollut niin kuin mulla jo opparista asti ollut niin kuin semmoisen tarkastelun alla lähinnä. Ja tähän niin kuin masennusteemaan rustailin semmoista, että eihän meillä neuvolassa ei juurikaan ole mitään niin kuin semmoista. Neuvolahan kuitenkin, neuvolan tarkoitus on kuitenkin ihan neukon ja näiden suositusten mukaan niin kuin tukea molempia vanhempia siinä vanhemmaksi kasvamisessa ja seuloa näitä niin kuin mielenterveyden haasteita. Meillä tosissaan ei ole oikeastaan muuta mittaria kuin EPDS, tämmöinen Edinburgh mikä Depression Scale mittari käytössä, joka kyllä no ainakin itse täytetytä, mutta ainahan se on mahdollista täytetyttää molemmilla vanhemmilla sitä mittaria, mutta se ei välttämättä ehkä, tai neukon mukaan se soveltuu ihan yhtä hyvin molempien vanhempien masennuksen niin kuin seulomiseen tai tämmöiseen sen synnytyksen jälkeisen masennuksen seulomiseen, mutta ei välttämättä, sehän on niin kuin kehitetty niin kuin lähinnä vaan niin kuin äitien masennuksen seulontaan niin kuin alun perin, niin kyllähän siellä puuttuu semmoisia isäerityisiä kysymyksiä, niin kuin ainakin niin kuin mitä on itse tätä tehnyt, jotka ei niin kuin ihan välttämättä sovellu sitten niin kuin isien tähän niin kuin oiremaailman seulontaan. Sillain, mitä itsellä tulee, niin kuin, että mitä niin kuin neuvolatyössä siinä Henrin puheenvuorossa puhuttiin paljon niin kuin, siitä kohtaamisesta ja siitä, että saadaan niin kuin isät osalliseksi täällä neuvolassa, että isät tuntis, että se on ihan yhtä tärkeää, että hekin on täällä, että just ei tulisi semmoista ehkä oloa myöskään siitä, että jos isiltä kysytään jotain, että se vie äidiltä sitä aikaa, mutta se tarvii just sitä, että se niin kuin lisättäisiin sinne rakenteisiin jollain tavalla, että tietyllä tapaa semmoinen terveysvalistus, ravitsemusneuvonta, liikuntaneuvonta ja tällainen niin kuin terveyden edistämisen neuvonta, niin kuin, että se olisi rakenteissa sillain, että okei, että nämä asiat tulee myös käydä isän kanssa ja nämä kirjataan, nämä tilastoidaan ja niin edespäin enemmän. Ja sitten mulla oli kanssa tuonne rustasin just tästä Vaasan isäneuvolamallista, mistä tulikin tässä aikaisemmin jo juttua, että siellähän se on jo toiminut, mistä se oli, oliko se 2011 vuodesta, vuodesta lähtien niin kuin se Vaasan, Vaasan isäneuvola pyörinyt siellä, että isille on niin kuin ihan oma käynti. Ja sitten no Neukon suosituksissa ihan tuossa pistin ihan hakusanalla isyys, niin ei siellä hirveästi ole muuta kuin perhevalmennusosuudessa sillain, että voidaan järjestää isäryhmiä tai isien niin kuin tämmöisiä puolisoryhmiä erikseen. Et se oli niin kuin, ja sitten tietysti nämä jotka liittyy siihen vanhemmuuden tunnustamiseen tai tähän liittyvistä asioista oli sit juttua, mutta paljon olisi vielä niin kuin matkaa siihen, että se niin kuin saataisiin valtakunnalliseksi se asia. Mulla nyt jää tämä kauhean joutuu vähän niin kuin oikoo mutkia ehkä näiden mun ajatusten kanssa, mutta jos jollain tulee niin kuin jotain muita, ihan kiva käydä tätä keskustelua. Täällä oli ilmeisesti paljon neuvolatyötä tekeviä muitakin henkilöitä paikalla, niin miten te näette sen asian?
meillä täällä Haapavedellä ennen Pohteelle siirtymistä, niin puolet mun virastani oli neuvolassa, mä olin perheohjaajana siellä. Ja me tosiaan käytiin molempien vanhempien kanssa se lapset puheeksi keskustelu raskausajan logikirjan mukaan. Sehän on se sama lapset puheeksi keskustelu, mikä voidaan pitää lapsen ollessa seuraavaksi vaikka 3-vuotias, tai aina kun elämässä tapahtuu joku isompi murros, joka vaikuttaa ja näkyy lapsella. Mutta 3-vuotiaanahan neuvola vetää näitä keskusteluja, en tiedä sillä teillä päin, mutta täällä ainakin, että jos lapset on vielä kotona, eivätkä ole varhaiskasvatuksessa, niin silloin neuvola vetää sen keskustelun, ihan terveydenhoitajat ja ennen syntymää minä perheohjaajana. Ja mä jotenkin olen kokenut tämän lapset puheeksi keskustelun niin työntekijän katsantokulmasta helpoksi tavaksi lähestyä molempia vanhempia ja tavoitteena se, että lisätään sitä vanhempien välistä keskustelua ja yhteistä kasvumatkaa vanhemmuuteen, semmoista ymmärrystä siitä, miten toinen näkee ja kokee asiat. Ja että lähdetään semmoiseen kasvatuskumppanuuteen ja ymmärretään, niin annetaan tukia sille, että just siinä puhutaan juuri näistä samoista teemoista, mitä että tänään olette puhuneet, näistä ylisukupolvisuudesta ja mitä se aktivoi, kun oma lapsi syntyy, niin muistoja omista vanhemmuudesta ja miten se on siellä niin selkäytimessä siellä opitut mallit, että ne sitten aktivoituu siinä ensimmäisen lapsen kohdalla. Kaikki, mitä te puhuitte, on niin tuttua mulle sen lapset puheeksi menetelmän kautta, että mä kyllä lämpimästi suosittelen niille, jotka tätä kuuntelee, niin perehtymään siihen lapset puheeksi keskusteluun ja ottamaan apuvälineeksi. Se on ainakin mun työntekijän näkökulmasta sellainen, että siinä varmistuu ainakin se, että isän kanssakin jutellaan ja ihan sellainen syvällisesti, mitä hän tuntee, kokee, miettii, ajattelee, onko huolia, tuen tarvetta, ihan kaikesta, että se on niin semmoinen laaja ja hyvä, mutta toimiva turvallinen malli mennä eteenpäin. Siinä ne kysymykset voi antaa vielä etukäteen vanhemmille tutustuttavaksi, että se ei jännitä liikaa. Se on vapaaehtoinen malli, siinä saa puhua mistä haluaa ja vastata sen verran kuin haluaa, jos ei halua johonkin kysymykseen ottaa kantaa, niin ei ole mikään pakko. Eli voisi kipata yksittäisiä kysymyksiäkin, eli tutustukaapa lapset puheeksi menetelmään ja lämpimästi suosittelen. Se on ollut ihana tapa tavata isiä ja äitiä. Ja mä oon itse asiassa käynyt itsekin tuon opiskeluaikana tuon koulutuksen, mutta en ole päässyt sitä käyttämään. Mutta mä koin kyllä se silloin opiskeluaikana, että se oli kyllä tosi hyvä ja niin kuin, että olisin sitä innoissaan lähdössä käyttämään, jos sitä niin kuin, voisi täällä, niin kuin, jos se olisi semmoisena yhtenä menetelmänä täällä niin kuin neuvolassa yleisesti, niin se olisi kyllä tosi hyvä. Että on sun kanssa samaa mieltä. Näetkö tuon Markon kysymyksen tuossa? Joo, eli siellä oli täällä on Marko laittanut tälleen, että pidän tärkeänä sitä, että ammattilainen ottaa asiakkaan isän masennuksesta kopin ja alkaa ratkoa sekä viedä asioita eteenpäin. Mitä tapahtuu nyt, miten edetään, kuka ottaa seuraavaksi kopin ja saada tunne, että hänet otetaan vakavasti ja asiat alkavat etenemään konkreettisella tavalla. Kyllä, on ihan samaa mieltä, että silloin kun näitä seuloja ja näitä kaikkia tehdään, että ne ei teetetä vaan sen takia, että ne on teetetty, vaan niin kuin toimenpiteenä, vaan että jos niistä herää esille huolia, niin ihan kuka tahansa ne täyttää, niin asioita viedään silloin eteenpäin ja ohjataan oikeiden palveluiden piiriin, jotta kaikki saa sitten tarvittavan tuen. Että on kyllä ihan samoilla linjoilla tuosta. Jääkö kommentteja tai kysymyksiä tästä? No hei Noora täällä vielä, kuuluuko mun ääni taas? Kuuluu. No niin, sählään tämän puhelimen kanssa. Joo, mä oon siis tästä Milava-hankkeesta, on tuolta Lapin ammattikorkeakoululta ja tuo Venla tuolta Diagin ammattikorkeakoululta on mulla tässä lähimpänä työparina ja me tosiaan äitiys- ja lastenneuvola-asiaa nyt ollaan viety eteenpäin ja sillä lailla en ole itse ollut käytännössä nyt useampaan vuoteen, että en tarkasti osaa sanoa, että miten vaikka täällä Rovaniemen alueella isiä kohdataan, mutta että se mun kokemus on, että se isien kohtaaminen on koko ajan vahvistunut, mutta että tarve olisi sille vahvistamiselle ja
sen takia meillä on tulossa jo täyteen puukattu työpaja tuolla marras-joulukuussa, johon meillä tulee Vaasasta terveydenhoitajat kertoo juuri kokemuksia tästä isäneuvolasta, että kuinka se on toiminut ja tulee muun muassa toi Miessakeelta toi Jani Iso kääntä tulee tuomaan kans sitä mieserityistä näkökulmaa niihin ja ollaan tätä nyt sitten jalkauttamassa Pohteen ja Kajaanin päähän myös ja Pohteelta jo vähän vihreätä valoa näytettiin, että ensi keväänä mahdollisesti jatketaan tätä äitiys- ja lastenneuvoloiden kanssa tehtävää yhteistyötä, niin heti tietenkin kiinnostuin sinusta, että sinä voisit olla myös sellainen yksi mahdollinen vieras ja kyllä tuo Henrikki olisi niin kiva saada ja kaikki teat niihin, mutta tuli vielä mieleen tästä niin kuin puheeksi ottamisesta ja jotenkin isien huomioimisesta, että onhan niin kuin neuvoloissa niitä THL:n varhaista vuorovaikutusta tukevia kaavakkeita, jossa voidaan sitä niin kuin synnytyskokemuksia ja monenlaisia asioita niin kuin käsitellä sekä isän että äitin kanssa, mutta sekään ei ole selkeästi niin kuin räätälöity isille, että en malta olla markkinoimatta, että ollaan myös tuossa kevään Milava-työpajassa tehty tämmöinen isyyden portfolio, joka löytyy sieltä Milava-hankkeen sivuilta, niin myös sitä voi käyttää työkaluna isien kanssa työskentelyyn, niin siellä on sitten erityisesti räätälöity isille kysymyksiä niin kuin pitkin matkaa sieltä lapsen odotusajalta synnytyskokemuksiin ja koululaisen vanhempana ja vähän vanhemman teini-ikäisen vanhempana olemiseen, niin kannattaa käydä sitä käyttämässä tai siis katsomassa ja sitä saa vapaasti käyttää ja myös isät voivat ihan itsenäisesti myös sitä lueskella ja pohtia niitä kysymyksiä, mutta paras hyöty varmaan, jos ammattilaisten kanssa sitä käy läpi, niin semmoiset tuli tässä mieleen. Tosi hyvältä kuulostaa. Mä luulen, että tästä on niinku, itse silloin oppariaikoina mä luin paljon sitä, oli semmoinen hanke kuin Isän näköinen, jos kanssa tehtiin joku tämmöinen, siellä oli sen niin kuin materiaalin lopussa oli tämmöinen, että miten niin kuin sitä isän erityistä työskentelyotetta voidaan niin kuin organisaatiossa lähteä edistämään. Siellä oli ihan tämmöinen kaavake kanssa, niin sekin oli sinänsä tosi hyvä, että näitä on kyllä niin kuin kaikkien hankkeiden kautta on tosi paljon niin kuin tullut kaikkea hyvää, ja jotenkin toivoisin, että, niin kuin, että me ollaan päästy varmaan nyt siihen, tai jotenkin koen, että ollaan ehkä päästy siihen pisteeseen, että me ollaan tehty tämän niin kuin puolison ja isän tueksi jo kaikki, mitä me voidaan tehdä ilman, että isä ei ole asiakas. Että nyt pitäisi saada niin kuin isä oikeasti asiakkaaksi, niin kuin koko perheellä olisi se asiakkuus sinne neuvolaan, jotta niin kuin se olisi osa sitä kokonaisuutta niin kuin lähtökohtaisestikin. Että semmoinen niin kuin yksi askel eteenpäin, että jotenkin koen, että se tarvitaan tässä vaiheessa Kyllä. niin kuin tähän asiaan. Enkä malta olla tarttumatta myös tuohon, että me ollaan tässä Milava-hankkeessa myös tätä isän näköinen hankkeen, mistä puhuit, niin sen tuottamaa tämmöistä isätyön suunnitelmaa, niin myöskin työpajoina nyt jalkautettu ja niitä on tulossa vielä marraskuussa, sinne on ilmoittautuminen auki, löytyy meidän nettisivuilta ja mahdollisesti ensi keväänä vielä yksi ja juuri ajatus olisi tämä, että lähdettäisiin niin kuin organisaatiotasolla pohtimaan sitä, että miten se isä siellä asiakkaana näyttäytyy. Mutta hyvä pointti, kiitos. Hyvä. Ja vielä yhtenä pointtina, mulla tuli jo siellä Henrin puheenvuorossa, mulla tuli jo yksi asia mieleen, kun puhuttiin neuvolapsykologista ja sitten siitä, että kun Henri sanoi, että vasta niin kuin, että kesti kauhean pitkään, että tuli ensimmäinen isä, joka on käynyt oikeasti neuvolapsykologinkin vastaanotolla, niin jotenkin ajattelee, että se, kun isä on siellä ja niin kuin palveluissa jo mukana neuvolassa, niin isiä on myöskin niin kuin siinä vaiheessa myöskin helpompi ohjata näihin, niin kuin, ajattelen neuvolapsykologiakin tällä mielenterveyttä tukevana, eikä niinkään niin kuin tällaista sairautta korjaavana tahona, eli sinne voi, jos on mitä tahansa huolta, niin voi kumpatkin vanhemmat ohjata sinne, koska kummallakin vanhemmalla on periaatteessa asiakkuus myöskin siellä neuvolassa jo rakenteissakin, että
tästä voisi puhua vaikka kuinka paljon, mutta mullakin kohta noi velvollisuudet jo tässä täytyy hakea kaksospojat tuolta tarhasta, niin Juha voi jatkaa tästä. Joo, selvä. Kiitos. Kiitoksia. Kiitos Aleksi sulle ja kiitos kaikillekin. Siis on ollut tosi koskettava ja sellainen mielenkiintoinen iltapäivä. Ja tuli vähän niin kuin entistä vakuuttuneemmaksi siitä, että näistä asioista on hyvä puhua. Tämä ei mene isommaksi jostain. Mutta ja sillä tavalla, ja hienoja ajatuksia, siis Henri iski tosiaan kovan paketin pöytään, paljon asiaa, ja sitten se oli koskettava Aleksi, sä olet puhunut osasta, kun on saman nimiset, mutta jotenkin tämmöinen paljas neuvoton, niin kuin, tai miten kuvasit sitä paljasta neuvotonta oloa, että se oli jotenkin semmoinen, mikä varmaan on aika monella miehenä tässä tilanteessa, niin kuin, jotenkin jossakin syvyydessä ainakin itsensä tai niin kuin omissa mietteissä. Ja sitten tässä, mitä sanoit tuosta Aleksi H. tästä, että se on aika hienoa, jos olisi vähän niin kuin sillä tavalla, että miehille olisi semmoista tilaa, niin kuin omaa tilaa ja semmoista niin kuin rakenteellista, että se ei olisi tavallaan poista, että joutuisi koko ajan miettiä, että tässä nyt tarvitsisi jotain, mutta kun on tämä tilanne semmoinen, että tähän vaan pitää sopeutua, että ei ole mitään saumaa. Jotenkin niin kuin ymmärretäisiin tosiaan, että siinä on monenlaisia näkökulmia ja sillä tavalla esillä. Ja niistä ei ole, pitäisi olla keltäkään pois, varsinkaan jos järjestetään ihan erityisesti sellaista aikaa. Mutta hieno ja koskettava iltapäivä kyllä ollut.